No niin, moikka moi! Tervetuloa asennuskoulutukseen. Mun nimi on Esa ja me käsitellään tässä asennuskoulutuksessa lähinnä kylmälaitteisiin ja astianpesukoneisiin liittyviä asennustilavaatimuksia. Eli aloitetaan. Aloitetaan asennuskoulutus käymällä läpi vapaasti sijoitettavat kylmälaitteet ja niiden asennustilavaatimukset. Ensiksi tämä kuva. Miltä tämä teidän mielestä näyttää? Onko tässä niin kuin kaikki asianmukaisesti ja kunnossa? No, jos katsotaan kylmälaitteiden ilmankiertoa vapaasti sijoitettavien kylmälaitteiden kohdalla, niin kalustehan saa korvausilmaa täältä laitteiden alta ja sitten täältä ylhäältä kalusteen ja kylmälaitteen välisestä tilasta pitäisi sitten se lämmin ilma päästä vapautumaan takaisin sitten huonetilaan. Mutta tässä tämä tila on laitettu umpeen tuommoisella listalla, eli se lämmin ilma ei pääse poistumaan sieltä kalusteesta. Toki se pääsee poistumaan, mikäli se ilmakanava on tehty sitten tämän yläpuolisen kalusteen ja seinän välistä, jolloin se pääsee tuolta kalusteen ja katon välisestä tilasta sitten vapautumaan huonetilaan, mutta tässä kuvassa sitä ei nähdä, jolloin oletetaan nyt, että se on rakennettu sillä tavalla, että se on ummessa ja tämä lämmin ilma pitäisi päästä poistumaan tästä laitteiden ja yläkaapin välisestä tilasta. No vaikka tämä asennuskoulutus koskettaa nyt kylmälaitteita ja astianpesukoneita, niin koska tässä samassa kuvassa näkyy hienosti nämä uunit, niin myöskin uuneille pitäisi korvausilma olla olemassa, eli tuolla pitäisi olla se 204 senttinen ilmanvaihto ritilä tai aukko korvausilmalle ja sitten se uunien tuottama lämpö pääsee vapautumaan sitten tuolta kalusteiden takaa ylhäältä huonetilaan. Eli tämä käytiin tässä äsken niin kuin läpi, eli siellä on mahdollista tehdä tämä ilmankierto toteuttaa kahdella tavalla. Eli joko niin, että tässä ensimmäisessä kuvassa, vasemmanpuoleisessa kuvassa, se lämmin ilma pääsee vapautumaan tuolta kalusteen ja seinän välisestä tilasta takaisin huonetilaan, taikka sitten niin, että se vapautuu tästä kylmälaitteen ja kalusteen yläpuolella olevan kalusteen välisestä tilasta takaisin sitten tänne huonetilaan. Ja ilmanpoistoaukko pitäisi vähintään olla se 204 senttiä tässä kalusteessa. Sitten kun puhutaan side-by-side-asennuksesta yksiovisten kylmälaitteiden kohdalla tuotteista, jotka on tuotu markkinoille ennen tätä vuotta 2026, niin jääkaappi tulisi asentaa aina vasemmalle puolelle ja pakastin oikealle puolelle. Eli mikäli asennetaan toistepäin, niin laitteiden väliin voi muodostua kondenssivettä, eli tämä asennustapa, että pakastin on oikealla puolella, on se kaikista suositeltavin tapa. Sitten meillä tulee heinäkuussa uudet yksioviset kylmälaitteet ja siellä sitten tämä sijoittaminen voidaankin tehdä sitten ihan kumpia päin vaan. Eli pakastin voi olla vasemmalla puolella tai oikealla puolella, ei mitään väliä. Ja uusissa laitteissa, kuten nykyisissäkin malleissa, niin jos laitteet sijoitetaan suoraan seinän viereen, niin kuva täällä oikeassa reunassa, voidaan asettaa ilman mitään niin kuin välitäytettä. Jos ovi mahtuu aukeamaan ton verran, mitä se tuossa kuvassakin näyttää, että siellä se kahva ottaa seinään kiinni, niin kaikki nämä vetolaatikot tulee laitteesta ulos. Vapaasti sidottaviin kylmälaitteisiin on saatavissa myöskin lisävarusteena tämmöinen liitäntäsarja, jolla tietysti pidetään, kun se asennetaan tuohon kylmälaitteiden väliin, niin pidetään laitteet erillään toisistaan, jolloin sinne väliin jää semmoinen ilmakanava, vaikuttaa ja parantaa myöskin sitä ilmankiertoa sillä tavalla, että sitä kondenssi-ilmiötä ei niin helposti pääse syntymään. Ja lisäksi pitää laitteet tiukasti niin kuin toisissaan tavallaan niin kuin yhtenä pakettina. Sitten jos puhutaan side-by-side-asennuksesta jääkaappipakastimien kohdalla, jos halutaan asentaa kaksi jääkaappipakastinta vierekkäin, niin laitteiden väliin pitäisi jättää 15 senttiä tilaa.
Poikkeuksena mallit, joiden asennusohjeissa sallitaan tällainen side-by-side-asennus ilman tätä 15 senttimetrin väliä. Eli on syytä tarkistaa aina laitekohtaisesti asennusohjeesta, onko tämä side-by-side-asennus mahdollista vai ei. Sitten siirrytään kylmälaitteissa kalustepeitteisiin malleihin. Miltäs tämä kuva näyttää? Onko tässä kaikki kunnossa? No, jos katsotaan kylmälaitteiden kohdalla oikeassa reunassa olevaa asennustilaa, niin täältä puuttuu ilmanvaihtoritilät ja ilmanvaihtoaukot täältä alhaalta sokkelista korvausilmaa varten, ja oletetaan, että se kuitenkin sitten lämmin ilma pääsee vapautumaan täältä kalusteen takaa ja katon välisestä tilasta takaisin huonetilaan, eli se on sillä mielessä varmasti ihan kunnossa. Sama täällä uunipuolella, uunilta puuttuu myöskin se korvausilmaritilä tuosta sokkelilevystä. No entäs tämä kuva? Alhaalla, jos katsotaan kylmälaitteen kohdalla, niin on hienosti laitettu tuo korvausilmaritilä, mutta ylhäällä on laitettu ylätäyte, joka tukkii sitten sen ilmanvaihto- tai kanavan kokonaan, eli lämmin ilma ei pääse sieltä kalusteesta pois. Sama myöskin täällä uunilla, eli siellä myöskin on jätetty toi korvausilmaritilä laittamatta ja myöskään poistoilmailla ei ole olemassa täällä ilmastointiritilää paikalla. Samoin tämä kuva. Hienosti on laitettu tuonne ylätäytteeseen ilmanvaihtoritilä, mutta alhaalta korvausilmaritilä puuttuu. No mites tämä kuva? Miltäs tämä näyttää? Tässä on asennustapa sellainen, että on rakennettu tämmöinen välipohja tänne ja ajateltu, että tuosta kalusteen pohjan ja välipohjan välisestä tilasta laite saisi sitä korvausilmaa. Hieno ajatus, toimisi muuten, mutta kun tämä alapohja on täällä niin kuin samalla tasolla kuin mitä laitteiden sivuseinät täällä, ja kun ovi laitetaan kiinni, niin eihän sieltä silloin korvausilma pääse kulkemaan. Eli tähän pitäisi rakentaa tai tehdä tämä sillä tavalla, että tuosta pohjasta, kaapin pohjasta pitäisi sahata toi tuommoinen palanen pois, joka täyttää sitten tämän 204 senttiä vaatimuksen, niin silloin tämä asennustapa olisi ihan ok. No sitten aika yleinen virhe, mitä tehdään tai mitä on tullut meille paljon reklamaatioita, niin on se, että kun suoja-allas asennetaan kalusteeseen, niin se suoja-allas tukkii tämän kalusteen takaseinässä olevan ilmanvaihtoaukon, mikä on sinne hienosti rakennettu ja laitettu, mutta sitten suoja-altaalla se ilmanvaihtokanava sitten peitetään. Eli tämä pitäisi asentaa sillä tavalla, että vedetään se suoja-allas hieman eteenpäin, että se rako tuolla takana jäisi vapaaksi. Tarvittaessa tuota suoja-allasta voi tästä etureunasta sitten lyhentää. Sitten ilmankiertoon vaatimuksissa vielä, jos kerrataan, niin tosiaan 204 senttiä täällä alhaalla sokkelitilassa, taikka niin, että tuon välipohjan ja kalusteen pohjan välissä on se 204 senttiä, ja suoja-allas ei tuki sitä ilmakanavaa täällä kalusteen takana. Ja lämpöinen ilma pitää päästä poistumaan sieltä myös muuten täältä ylhäältäkin vapaasti, eli kalusteen ja katon välistä tai laitteen ja katon välistä, niin 204 senttiä pitäisi olla siellä myöskin sitä vapaata tilaa. Jos puhutaan ovisista kalustepeitteistä kylmälaitteista ja niiden side-by-side-asennuksesta, niin nämä voidaan asentaa siten, että pakastin on joko vasemmalla puolella tai oikealla puolella. Eli poiketen nyt siitä nykyisistä yksiovisista vapaasti sijoittavista kylmälaitteista, niin kalustepeitteisissä se on mahdollista. Ja muistutan vielä, että heinäkuussa, kun tulee nämä uudet vapaasti sijoittavat yksioviset, niin myöskin silloin tämän tapainen asennustapa on mahdollista, eli pakastin vasemmalla, pakastin oikealla on mahdollista.
Jääkaappipakastimissa side-by-side-asennus, sama sääntö oikeastaan kuin näillä vapaasti sijoitettavillakin, eli pitäisi olla 15 senttiä laitteiden välissä tilaa. Vaikkakin kalustepeitteiset jääkaappipakastimet asennetaan omaan kalusterunkoon, missä on oma ilmankierto, niin silti tähän vaaditaan se 15 senttiä väliin. No sitten jos katsotaan, että minkälaisia saranatyyppejä meillä on ja ovien kiinnitystapoja, niin niitä löytyy oikeastaan kahdenlaista. Eli on tämmöinen niin sanottu liukusarana tai liukukiskokiinnitys, jossa kalusteovi kiinnitetään siihen kylmälaitteen ovirunkoon erillisen liitoskappaleen avulla ja kalusteovi toimii omalla saranalla ja kylmälaitteen ovi omalla saranallaan. Sitten meillä on tämmöiset niin sanottu litteät saranat tai pehmeästi sulkeutuva litteä sarana, jossa kalusteovi kiinnitetään suoraan siihen kylmälaitteen oveen, ovirunkoon kiinni ja ovipaketti toimii sitten tällä kylmälaitteen omalla saranalla. Mikäli käytetään painavia ovipaneeleita, niin meiltä löytyy lisävarusteena tämmöinen saranatuki, joka kiinnitetään tuohon kalusterunkoon kylmälaitesaranan alapuolelle yläsarana ja alasaranan yläpuolelle. Tällöin on mahdollista käyttää hieman painavempia ovipaneeleita. Eli ilman tätä saranatukea ovilevyn painot tuommoisella yksiovisella kalustepeitteisellä kylmälaitteella on 22 kiloa. Kun puhutaan tämmöisestä kiinteällä saranalla olevasta laitteesta ja 22 kiloa myöskin, kun on kiinteä sarana, jossa on sitten tämä hidastin mekaniikka. Jääkaappipakastimilla painot on 15 kiloa jääkaapin ovelle ja 19 kiloa pakastimen ovelle. Ja saranatuen kanssa näissä voidaan sitten käyttää 5 kiloa painavimpia ovilevyjä tarvittaessa. Sitten meiltä löytyy kalustepeitteisenä myöskin tämmöisiä XXL-kokoisia kylmälaitteita, jääkaappipakastimia, jotka on ton 193,5 senttiä korkeita ja 70 senttiä leveitä. Ja tässä tämä saranatuki toimitetaan laitteen mukana ja tätä on myöskin käytettävä, vaikka ei olisi ton maksimin 20 kiloa jääkaapin ovelle ja 19 kiloa pakastimen ovelle painavaa kalusteovea, vaan että se on tarkoitettu, että käytetään aina riippumatta siitä, että jääkö se ovipaino alle ton 20 kiloa tai 19 kiloa. Tärkeää muistaa. Tuossa kuva, miltä se näyttää sitten, kun se on kiinnitetty siihen kylmälaitteen runkoon. Ja sehän jää sitten sinne niin kuin kalusteen ja kylmälaitteen väliin sitten nätisti niin kuin piiloon. Sitten meiltä löytyy kalustepeitteisiä kylmälaitteita, joissa on tämmöinen Open Door Assistant, eli on tämmöinen mekaniikka, joka avaa oven, kun ovipaneelia ulkopuolelta painetaan pikkasen sisäänpäin, niin se työntää tämä mekaniikka sitten tämän kalusteoven auki. Mutta vaatii sen, että laitteen mukana toimitettu tämmöinen painolevy tulisi asentaa siihen kylmälaitteen ovirunkoon alareunaan. Ja tästä muistutetaan myöskin vielä sillä tavalla, että tähän pakastimen alaosaan, laitteen alaosaan on painettu sitten tai laitettu tämmöinen tarra, missä muistutetaan tästä, että tämä painolevy pitäisi siihen niin kuin sitten asentaa. Muistakaa tämä. Sitten meiltä löytyy myöskin kalustepeitteisiä malleja, jotka voidaan asentaa työtason alle. Eli on jääkaappi- ja pakastinmallit. Ja näähän asennetaan tämmöiseen 600 milliä leveäseen vapaaseen tilaan, eli ei vaadi varsinaisesti mitään omaa kalustetta. Eli asennustapa on hyvin pitkälle samantyyppinen kuin mitä on astianpesukoneillakin. Ja näissä laitteissahan tämä ilmankierto on hoidettu sitten tämän laitteen oman sokkelin kautta. Eli siellä on tuloilmakanava ja poistoilmakanava
erikseen ja tuuletin, joka sitten kierrättää sen tai jäähdyttää sen tilan ja kierrättää sen lämpöisen ilman pois sieltä kalusteen sisältä. Jos tällaisia laitteita halutaan sijoittaa 2 vierekkäin, niin sama juttu kuin noissa jääkaappipakastimissakin, niin pitäisi olla 15 senttiä laitteiden välissä sitten tilaa. Viinikaapit, sama homma oikeastaan kuin noissa työtason alle sijoitettavissa jääkaapeissa ja pakastimissa. Eli laitteessa on oma järjestelmä, joka huolehtii siitä tilan jäähdyttämisestä. Eli sokkelilevyyn tässä tapauksessa niin pitäisi tehdä sitten toi ilmanvaihtoaukko, jotta se pystyy ottamaan korvausilman ja hoitamaan sen lämpöisen ilman pois sieltä kalusteesta. Ja sama homma myöskin täällä, eli 15 senttiä laitteiden väliin, jos halutaan laittaa 2 laitetta vierekkäin. Lämmönlähteeseen riittää toi 30 milliä. Tässä 30-senttinen viinikaappi ja tässä 60-senttinen viinikaappi, eli käytännössä asennustapahan on näillä samanlainen, mutta toi korvausilman ritilän koko tietysti vaihtelee tuon laitteen koon mukaan.
Ja sitten siirrytään astianpesukoneisiin. Ensiksi vapaasti sijoitettavat mallit. 60 senttiä leveistä malleista meitä löytyy vakiokokoisia tai ainoastaan yhtä kokoa. Eli on tämä 815 milliä 875 milliä korkeudelle asennettavat mallit. Ja löytyy siis myöskin 45-senttisenä vastaavaa kokoluokkaa. Kalustepeitteisissä kautta integroitavissa malleissa on saatavissa sitten kahta eri korkeutta, eli tämä vakiokorkunen 815-875 mm korkeuteen asennettavat laitteet, tai sitten näitä XL-malleja, jotka on runkokorkeudeltaan 865-925 korkeuteen säädettäviä. Ja löytyy kahta eri leveyttä, eli 60 senttiä ja 45 senttimetriä. Sitten löytyy myöskin tämmöisiä niin sanottuja varjohingemalleja, jossa on tämmöinen saranamekanismi tai luukun kiinnitysmekanismi, joka mahdollistaa sen, että tämä kalusteovipaneeli pääsee liukumaan tuossa astianpesukoneen ovirungossa. Ja tämä mahdollistaa sen, että kun se sieltä liukuu luukku avatessa niin kuin eteenpäin tai ylöspäin, niin tämä mahdollistaa matalemman sokkelin, eli jopa 50 millinen sokkeli on tässä mahdollista. Ja löytyy kahta eri leveyttä, eli 60 senttiä ja 45 senttimetriä. Vesijohton pituudet on riittävät, eli yleensä astianpesukonehan asennetaan vesipisteen viereiseen kalusteeseen, mutta näissä on sen verran tilaa tai pituutta kuitenkin, että mikäli siihen tulee yksi kaluste väliin, niin silti nämä vakiomittaiset vedenotto- ja poistoletku ja sähköjohto yleensä silloin riittää. Asennuksessa tärkeää on se, että kun laitetta puretaan paketista niin otetaan nämä vedenotto- ja poistoletkut pois täältä takaseinässä olevasta tämmöisestä niin kuin pidikkeestä, niin tämä pidike pitää myöskin poistaa ja heittää pois. Sitä ei saa jättää sinne laitteen taakse. Eli mikäli tämä pidike jää tänne laitteen taakse, niin siinä on se mahdollisuus, että se työntää tätä laitteen takaseinää hieman eteenpäin ja vastaavasti tuo takaseinä työntää silloin yläkoria hieman eteenpäin ja se aiheuttaa sen, että tuo luukku ei välttämättä olekaan enää ihan tiiviisti kiinni ja sieltä pääsee vapautumaan höyryä, joka sitten saattaa vahingoittaa kalustetta. Eli erittäin tärkeää muistaa, että tämä letkujen pidike otetaan asennusvaiheessa sieltä pois. Myös tärkeää, että toi virtapistoke ei saisi olla myöskään tuolla niin kuin samassa tilassa, mihin tämä astianpesuskone sijoitetaan siellä takaseinässä, koska siinä käy se sama ilmiö, että se työntää silloin tätä laitteen takaseinää eteenpäin ja tekee tämän saman efektin, eli yläkori työntyy eteenpäin ja raottaa silloin luukkua ja sieltä pääsee mahdollisesti höyryä vapautumaan sitten ulos ja se saattaa aiheuttaa vauriota sitten siihen kalusteeseen. No sitten kun tämä astianpesukone on asennettu sinne kalusteeseen ja aletaan sitä säätämään, niin meidän laitteessahan etureunaa säädetään vasemmanpuoleisesta ja oikeanpuoleisesta säätöjalasta tästä edestä ja takana on sitten tämmöinen säätöjalka, jota voidaan säätää tästä astianpesukoneen edestä keskeltä ruuvimeisselillä. Ja tässä on tärkeää se, että ei kannattaisi käyttää sähkötyökalua, koska se saattaa silloin rikkoa tämän mekanismin, eli saattaa tuo säätötanko katketa tai myöskin se mennä pois sieltä niin kuin tavallaan niiltä jengoiltaan, jolloin tuon takajalan säätäminen ei enää ole mahdollista. Eli kannattaa tehdä se ihan manuaalisella tavallisella ruuvimeisselillä. Ja sitten kun tämä kone asennetaan kiinni tähän työtasopintaan, niin joskus saattaa olla semmoisia rakenteita, että sitä ei pystytäkään ihan asentamaan siihen työtason pintaan, vaan sinne on tehty tämmöinen niin kuin, lista tähän etureunaan, johon sitten tämä kone nostetaan. Mutta se ei pelkästään riitä, koska silloin siinä on mahdollista se, että kun sitä laitetta ei ole tuettu täältä takaosaltaan,
niin kun luukkua avataan ja suljetaan, niin se kone saattaa päästä sinne pikkasen liikkumaan, ja siinä saattaa olla sitten mahdollista se, että taas syntyy sitten näitä tämmöisiä höyryvuotoja sieltä. Eli tässä tämmöisessä asennustavassa on syytä muistaa se, että tämä lista täällä laitteen ja työtason välissä, niin se pitää olla sekä tässä etureunassa että myöskin täällä takareunassa. Eli tuossa on kuvaa ihan elävästä elämästä, että miltä se sitten näyttää, jos astianpesukone ei olekaan tukevasti asennettu kalusteeseen, eli sieltä on päässyt niin kuin vapautumaan höyryä tähän näin, ja näkyy myöskin tuossa astianpesukoneen kalustelevyssä, että siellä höyryä on tullut niin kuin aika runsaasti kyllä sitä kosteutta tonne, ja tämä ei varmasti pitkän päälle kyllä tee hyvää sille kalusteelle. Asennustavoista sitten vielä, eli meillä on malleja, jotka voidaan kiinnittää tuosta laitteen sivusta suoraan tähän kalusteseinään kiinni. Eli soveltuu silloin, kun asennusaukko on 600-608 mm leveä. Jos se on yli 608 mm leveä, niin silloin täytyy meidän varaosamyynnistä tilata semmoinen asennussarja, jolla tämä laite voidaan kiinnittää työtasoon kiinni. Eli tämä on yksi tapa, millä meidän astianpesukoneita voidaan asentaa, tai se riippuu siis tästä konemallista. Ja tässä myöskin tärkeää se, että silloin kun se kiinnitetään tuohon sivuseinään, niin ei saisi ruuvata noita kiinnitysruuveja liian tiukkaan, koska se saattaa silloin niin kuin vetää tätä laitteen sivuseinää hieman niin kuin kaarelle, ja siinä on taas se mahdollisuus, että silloin se tiiviste ei asetu riittävän tiukasti niin kuin tätä koneen runkoa ja luukkua vasten, ja saattaa olla seurauksena sitten se höyryvuoto. Eli ei kiristetä liikaa. Sitten toinen tapa, miten näitä voidaan asentaa riippuen tästä konemallista, niin on mallit, joissa tulee mukana sitten tämmöiset kiinnityspalat, joilla laite voidaan kiinnittää tuosta yläreunasta sitten tähän työtasoon, taikka niin, että jos tuota metallipalaa hieman kääntää alaspäin, niin se mahdollistaa sitten tuon kiinnittämisen tuohon kalusterunkoon sivulevyyn. Eli tämä on toinen tapa, miten näitä voidaan asentaa. Sitten jos puhutaan kalusteoven asennuksesta ja niiden painorajoista. Kun puhutaan normaalikorkuisesta 815-875 milliä väliin asennettavasta koneesta, niin oven paino voi olla 2,5 kiloa-8,5 kiloa. Kun puhutaan näistä meidän XXL-malleista tai XL-malleista, jotka on 865-925 tilaan asennettavia, oven painoraja voi olla silloin 3 kilosta 10 kiloon. Ja sitten jos puhutaan tästä varjohinge-mallista, jossa siis tämä kalusteovipaneeli liukuu tämän astianpesukoneen oman oven päällä, niin näissä vakiokokoisissa malleissa niin se paino voi olla 4,5 kilosta 11 kiloon, ja sama 4,5 kilosta 11 kiloon sitten näissä korkeampirunkoisissa XL-malleissa. Eli varjohingessä pikkasen painavemmat ovipaneelit saa olla, ovilevypaneelit, kuin mitä niissä vakiointegroitavissa malleissa. Astianpesukoneen kalusteoven asennuksesta löytyy hyvät ja selkeät asennusohjeet koneen mukana tietenkin. Ja myöskin varjohingemalleille, eli näissä missä tämä ovilevy liukuu, niin löytyy erittäin hyvät asennusohjeet. Ja usein siellä myöskin on tämmöinen QR-linkki, mistä pääsee suoraan sitten esimerkiksi mobiililaitteella, puhelimella tai iPadilla tai vastaavalla, niin suoraan sitten tähän asennusvideoon, eli sieltä voi sitten katsoa, että miten se tapahtuu se ovilevyn asennus, jos tarvii siihen tämän kuvallisen materiaalin lisäksi vielä jotain tämmöistä tukea. Kalusteoven asennuksessa tärkeää myöskin se, että jos tulee kahva, niin kahvan ruuvit pitää upottaa siihen kalusteoveen sisäpuolelta, jotta ne ei jää kantamaan tuohon tavallaan ovipaneelin ja tämän astianpesukoneen
ovirungon väliin, koska silloin se saattaa vääntää tuota ovipaneelia tai ovea, ja siitä seurauksena voi olla sitten taas vastaavasti taas nämä höyryvuodot. Eli tässä tarkkana. Tarvikkeista muutama sana. Asennusta voidaan tukevoittaa tämmöisillä teräksestä valmistetuilla asennuslistoilla, eli ne oikeastaan kiinnittää tämän laitteen silloin koko matkaltaan vasemmasta ja oikeasta sivusta sitten siihen kalusteseinään, eli asennus on kyllä silloin erittäinkin kyllä tukeva. Lisäksi se myöskin tekee siitä asennuksesta niin kuin viimeistellymmän näköisen, koska se tavallaan silloin jättää tai peittää nämä vasemman ja oikean sivun väliset niin kuin raot. Eli on hyvin viimeistellyn näköinen asennus silloin. Tarvittaessa löytyy sitten myöskin pidempää letkusarjaa, eli tuolle Aquastop vedenottoletkulle löytyy jatkoletkusarja, jossa tulee mukana myöskin sitten jatkoletku tuolle poistovedelle. Ja tässä on syytä tarkistaa se sitten niin kuin mahdollisilta rakennusviranomaisilta, että saako tätä käyttää, koska ihan joka puolella tämä ei ole niin kuin sallittua, mutta meiltä kuitenkin tämmöinen löytyy, jos se on mahdollista käyttää, jos tämmöistä siis tarvitaan. Sähköjohdolle löytyy myöskin 3 metrin jatkojohto tarvittaessa varaosana. Eli myydään meidän varaosamyynnin kautta tarvikkeena. Sitten on myöskin tämän tyyppisiä kalusteovia, missä tämä ovilevy kasataan eri kokoisista paloista. Ja näihin meiltä löytyy sitten tämmöinen liitoskiskosarja, jolla sitten tämmöinen jaettu etulevy voidaan sitten niin kuin rakentaa yhdeksi kokonaisuudeksi ja kiinnittää sitten siihen astianpesukoneen luukkuun. Se on säädettävä pituudeltaan, eli onnistuu oikeastaan minkä kokoiseen astianpesukoneen ovilevyyn vaan. In this video, we demonstrate the installation of the furniture front on dishwashers with Vario hinge. For special installation situations, such as low plinth heights or a high installation, fully integrated dishwashers with Vario hinge are ideally planned. With elevated dishwashers, the gap dimension to the furniture front below the appliance is reduced, creating a uniform joint pattern. Due to the automatic shifting of the front when opening the door, it is no longer necessary to notch the plinth strip. This makes dishwashers with Vario hinge suitable for plinth heights from 5 centimeters. In this video, we only show the installation of the Vario hinge. You can find the complete dishwasher installation linked here. The mounting template for marking, the 9 felt gliders, the hooks for hanging the furniture front, the plastic gliders, the corresponding screws. First, the 9 felt gliders are attached to the appliance door. Now remove the 2 side strips These will be reinstalled later. To determine the screw points for the mounting elements using the mounting template, the dishwasher must be roughly aligned in the niche. Screw the appliance up to the worktop using the appliance feet at front and back and align it. The protective covers of the upper guides are carefully removed and disposed of. Let's now determine the measurement for positioning the mounting template. Measure from the top edge of the adjoining fronts. A spirit level or a strip can be helpful here. For kitchens with a profile handle, we measure from the bottom edge of the spirit level. Otherwise measure from the bottom edge of the worktop to the arrow. This gives measurement A. The center of the furniture front is marked. A measurement A is marked on both sides.
The mounting template is positioned and fixed. Now we mark the drill holes for the hooks on both sides. From the marking measurement R, measure upwards as follows. For an appliance height of 81.5 centimeters, 240 millimeters. For 86.5 centimeters, 290 millimeters. The template is then pushed up to the upper line and fixed. Now the drill holes for mounting the plastic gliders can be marked. The hooks and plastic gliders are mounted at the marked points. To hang the furniture front, pull the dishwasher out slightly. This allows the panel to be inserted from above until it clicks into place. By applying an angle, it's easy to align the front with the neighboring cabinets. It is then fixed with screws on the right and left. The lateral stainless steel strips can now be reattached. They are first hooked in at the bottom and then screwed tight. For elevated installation, the special set of covering strips from the Special Accessories is recommended. Besides the sides of the appliance, the upper area is also covered with stainless steel. If split fronts are to be combined with a Vario hinge, special connection sets are also available as Special Accessories. When opening the appliance, the fully integrated furniture front now slides upward. The final alignment and fixing of the appliance corresponds to the installation of a dishwasher without Vario hinge. Hei, kiitos kun osallistuit tähän asennuskoulutukseen. Arvostaisimme kuitenkin paljon sitä, jos viitsisit antaa meille vielä palautetta, että miten koulutus meni, mitä oli siinä hyvää ja mitä on parannettavaa. Vastaukseen menee aikaa ehkä noin 20 sekuntia. Tämä koulutusvideo jää tänne YouTubeen vielä voimaan, eli voit tarvittaessa palata sitten katsomaan sieltä vielä näitä asennukseen liittyviä tietoja. Eli kiitos vielä kerran ja nähdään seuraavien koulutuksien merkeissä. Moi moi!